Puhutaanko me nyt niinku alkuperäisesti Arnopoista vai siitä, mitä me ollaan nyt tekemässä? Saako tulla laulamahan? Hyvää päivää, hyvää päivää. Itse kullekin säädylle sekä opettajille että oppilaille. Jokaiselle kuin talossa on. Ja me toivotamme. Minkälainen käsitys sulla on tiernapojista? Onnellista ja hyvä kesä vaan. Ja sitä taiteellista ystävyyttä, joka meidän kaikkemme ylitse käy. Herotessaan se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Siihen asti, kun hän tuli Betlehemin tykö. Siihen asti. Kuningas Herodes olen minä. Jaa, minä tykkään, että sinä olla yksi styranki. Jaa, minä en ole mikään styranki, vaan kuningas Herodes, joka kannan minun kultaista kruunuani minun esi-isäini jälkeen. Hoo, miksi olet noin musta? Hoo, jos minä olen musta, olen minä kaikilta tunnettu. Hoo, jos minä olen musta, olen minä hyviltä kaivattu. Yksi herra ja kuningas murjaanein maasta. Vaikka sinä kuinka olet yksi herra ja kuningas murjaanien maasta, pitää sinun polvistumaan minun eteheni ja rukoilemaan minua. Ei vaan knihti. Sinä taikka sinun henkesi. Katsokaa nyt tuota murjaanien kuningasta, kuinka se pitää rukoilemaan Herodes. Minkälainen käsitys sulla on tiernapojista? Nyt te olette nähneet tuon murjaanien kuninkaan, kuinka se piti rukoilemaan Herodesta ja lankeamaan hänen eteensä polovillensa. Menkää Betlehemiin, Juuttaan maan Taavetin kaupunkiin. Sieltä te löydätte 3 tyyppiä kävelee hattu päässä aavikolla ja niillä tässä on jotakin kepakoita kädessä. Ynnä härkäin ja aaseen kanssa. Piltin synnytti Betlehem ja Betlehem, josta iloitsee koko Jerusalem. Hän pantiin seimeen makaamaan ja makaamaan, kuin hallitsee ilman lakkaamat. Mitä sulle tuo mieleen, tiernapoja? Härkäineen, jossa piltti oli niin pienoinen. Joulun ja sen on lapsi syntynyt laulaa, meille ja poika annettu. No, enemmän tai vähemmän pakotettuina rivissä. Jumalan suosio. Mitään melompaa kysellään, en mä tiedä sadyistkään. Muistatko, ketä tiernapojissa esiintyi? Kansa. Ainakin tähdenpyörittäjä, mikä käänsin nimi oli. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailmaa valaisevi, vaan ehkä hänen soittons maan ympäri kajahtavi. Tähti se kulkepi itäisellä maalla. Sanomaton kirkkaus se ulos loisti, ja se tähti oli Jumalalta ulos lähetetty. Ja he riensivät uhraamaan kultaa, pyhää savua ja mirhamia. Knihti mun palvelijani, jaa minun armollinen maestetti. Oletko nähnyt niitä 3 itäisen maan viisasta miestä? Jaa, minä olen nähnyt ne 3 itäisen maan viisasta miestä. Mitä tiernapoika esityksessä tapahtuu? Ottivat toisen tien ja menivät kukin eri tietä omalle maalle. Yhteiskunta lähtenyt käsistä. Hyvä veli nykyajan tietäjä. Mene myös Betlehemiin, Juutaan maan Taavetin kaupungin ja tapa ja virkaa heitä kaikki 2 ja äsken syntyneet juutalaisen kuninkaan. Yhteiskunnan oravan pienen tämän päivän arjan. Nyt minä olen käynyt Betlehemissä Juutaan maan Taavetin kaupungissa ja
tappanut ja virtaa heittänyt kaikki 2-vuotiaat, siis ja nuoremmat poikalapset. Toivo, et tähti sammuu, ei tarvi tierna poikien enää taistella. Palkita sinut kullalla ja hopealla ja antaa sinulle yhden verisen todistuksen miekkani kärjestä. Tuosta ulos, tuosta sisään, siitä mun matkaa. Pisti sun rintaan. Emme ole millään viekkaudella emmekä vääryydellä tunnetta ja huoneesiini laulamaan ja veisaan. Ja omaa hyvää laulaja poikia ja pyydämme lanttia ja tähteemme kynttilän pätkää. Kiitos olkohon teidän lahjainne edestä. Köyhyys suuri surkia meillä vallitsee, niin täytyy lähteä kesäloman rahaa tienaileen. Vaan rakkaudesta taiteeseen emme luovu milloinkaan, sitä onpi ilo antaa koko maailmalle. Jopa joutui kesäloma meille kaikille, siitä on piilo saatu koko koululle. Vaan rakkaudesta taiteeseen emme luovu milloinkaan. Sitä on piilo antaa koko maailmalle. Lähe vaik salille, pumppaa itses pilalle. Haisi sonta sijalle, tämän päivän ihanne. Perinne.